pelaaminen on sosiodraaman muoto, eräänlainen sovellus, vaikka roolipelaamisen varsinaista synnystä on, no, melkein 40 vuotta, niin silti sen kulta-aikana voidaan pitää 90-lukua. Tuolloin kehittyi myös live-roolipelaaminen, mikä on käytännössä improvisoitua teatteria. Samana vuosikymmenenä myös ilmestyivät ensimmäiset tietokonepelit, jotka väittivät olevansa roolipelejä. Nämä kehittyivät ominaisuuksiltaan. Nykyään on saatavilla monia niin kutsuttuja kevytroolipelejä, joissa on sankari, johon voi samaistua, ja jonkinlainen pelihahmon kehittyminen pelin edetessä. Toinen ilmiö ovat tällaiset massiiviset monen pelaajan roolipelit. Täytyy kuitenkin muistaa, että ne eivät ole täysin uusi asia, sillä jo 90-luvun puolessa välissä on niitä pelattu, tosin vain tekstimuotoisena. Voiko tietokone esittää roolia? Draamagamein kehittäjien mukaan ei. Roolia tarvitaan aina pelaamaan toinen ihminen. Draamagame on kehittyvä nettiroolipeli. Se on tällä hetkellä niin kutsutulla beta-asteella, eli sitä kehitetään eteenpäin. Se ei ole täysihintainen ja muutenkin muitakin ominaisuuksia saattaa koko versiosta puuttua. Mutta siihen on kutsuttu ihmisiä mukaan testaamaan sitä, antamaan palautetta. Ja Peliraadille saimme myös noita ilmaiskoodeja tätä peliä varten. Idea tässä pelissä on hyvin simppeli. On luksusjahti, missä on rikkaita ihmisiä, reporteria. Ja heillä on muutamia tehtäviä. Joku haluaa vietellä jonkun, joku haluaa paljastaa jonkinlaisen salaliiton öljy-yhtiöiden välillä. Ja tämä on nettiroolipeli. Jokainen peli kestää 45 minuuttia. Tällä kertaa näytän teille yhden nettiroolipelin. Velvet Sundown on tämän aluksen nimi ja Draamagamein ensimmäinen kappale eräällä tavalla. Saattaa jatkossa tulla ehkä muitakin tällaisia pelejä, mutta tämä laiva nyt on ainoa peli, mitä testataan. Yksi peli, jota kutsutaan showksi, kestää 3 varttia. Tämän jälkeen tulee debriefing, missä saa puhua siitä roolipelistä ja suorituksista. Tätä mainostetaan sillä, että tässä ei tarvitse niin kutsutusti grindata. Grindaaminen tarkoittaa örkkien tappamista kokemuspisteiden toivossa, mitä monessa nettiroolipelissä joutuu tekemään. Tämä on täysin sosiaalista. Interaktiota, esineitä voi antaa pelaajalta toiselle, mutta roolit arvotaan. Minulle saattaa tulla naishahmo tai sitten minulle saattaa tulla venäläinen playboy, ei tiedä. Se tekee tästä aika jännän. Pelejä on tällä iltasaikaan muutaman kerran viikossa, ainakin näille beta-testaajille, ja saa nähdä sitten koko versiossa kuinka usein niitä on. Mutta tätä ei voi pelata yksin ja tätä ei voi pelata milloin tahansa. Tämä on PEGI 16, se on se ikäraja, mihin pelintekijät tähtää, mutta tämä on nimenomaan perheenäidelle ja isille suunnattu peli. Koska 3 varttia on sellainen, että sen pystyy olemaan niin kuin erossa lapsista. Peli tosiaan antaa sulle tehtäviä. Ja nämä tehtävät niin on tarkoitettu, että lähtökohta, että miten sä lähdet rooli pelaamaan. Mun täytyy nyt pelastaa valaat, nimikirjoituksia kerätä ja ahaa. Mun täytyisi paljastaa kilpailevan öljy-yhtiön noi agentit. Ja tää on rakastunut naiseen nähtyä hänet kylpemässä. Eli ja mulla on myös niin näköjään tällainen mystinen rakkausruno, mikä pitäisi. Ei muuta kuin puhumaan vaan lähimmän pelaajan kanssa. Tää on vaikka merikipeä. Päätetään ne. Kaksoisklikkaus. Noin. Hello! Mary on tämän laivan varakapteeni.
What's up, dear passengers? I feel just sick. Surfaaja, joka on niinku merikipeä. No, saattaa sattua sitä, niin... Niin kuin näkyy, tässä ei voi hirveän pitkiä lauseita kirjoittaa. Jaha, Marilla on kans eräänlainen skanneri. Mulla on kans ID-skanneri, jolla voi skannata niin ihmisiä. Skannataas toi, mulla ei hirveesti ole pattereita. Okei, yksi agentti löytyy. Ilmeisesti täällä ei ole muita agentteja tässä veneellä. Jack on tossa tommonen niinku kasari tyyppinen liikemies. No pikkasen vähän ehkä kehutaan niin. Tässä kannattaa olla sosiaalinen. Molemmat agentit heti pelin alussa paljastaa toisensa. Kirjoitin väärin. Eli toi emote on se, että sä kuvailet sun hahmon toimintoja. Jaha, nyt tulee uusi tehtävä. Jaha, valvoili jotain niinku... ikävää aikoo Explonille, mikä on toinen öljyyhtiö. Mikä maksaa palkkaa mulle. Jaha, mut pitäis sähkölamauttimella... lamauttaa muita ihmisiä, niin että saisin todisteita sitä vasta aika muista. No toi on ainoa agentti. Okei, tuossa on toinen. Sosiaalista simulaatiota. Ja tää on nimenomaan sosiaalinen simulaatio niin kuin pelimiehistä ja naisista. Niin siinä on nyt debriefing-näyttö. Ja niin kuin näkyy, niin mä en tiedä mikä pelaaja on mikäkin. Kerron tuossa noin, että nyt tuli hävittyä. Tosi reilu jätkä, pistää vetoomukseen tyttöystävän nimen.
Mä Jackin kanssa haluan vaihtaa tuota identiteettiä. Sille menee pyyntö, että tää haluaisi tietää, että kuka, mikä pelaaja siinä on. Joten jos tässä on oikeasti niin kuin pelannut jotain tosi megapitchia tai niin kuin heittänyt aika pahaa kommenttia, niin ei tarvitse niin kuin paljastaa omaa identiteettiään. Mikä on ihan mielenkiintoinen ominaisuus. No hammeri haluaa. No niin, tietysti ylläpitää. Jäänäkin peli on tiukkaa. Mutta tällainen oli drama game. Ei tarkoita teinin draamaa, niin kuin nettislangissa draama tarkoittaa, vaan tämä on tämmöistä hyvin rajattua, mukavaa aikuisten draamaa. Ja lopussa se puhutaan sitten, debriefataan auki tämä tilanne. Ja tämä on hirveän hyvä ominaisuus tässä pelissä. Hyvää yötä ja sellaista. Finnar upp all grann, fotnos hans syndrosan, då var kin, var hin.